Ääniä. Että niinkään, ette ole antanut pikkusormia markkinavoimille? No ei. Huhhuh, ei sitä kannata. Ei. Alright, elikkä siis videossa nähdään pätkiä sieltä Etelä-Amerikasta, mistä te tulitte jo elokuussa takaisin. Kertokaa vähän, miten meni rundi Etelä-Amerikassa, millaista siellä oli? Se oli kyllä varmaan meidän ura yksi kohokohtia. Mm. Siis jengi siellä on aivan mieletöntä, sillä niin kuin tunti olosetta enemmän staraksi kuin sitä oikeastaan onkaan. Niin. Eli niin kuin se on varmaan vähän sama juttu useimmilla eurooppalaisilla bändillä, jotka menee sinne. Et ne on hirveän otettuja siitä, että sinne asti lähtee rundaamaan ja keikalle. Niin kyllä siellä kohdeltiin tosi hienosti ja jengi oli niin kuin varmaan paras heviilöisö, mitä maailmasta voi löytyä. Se kuitenkin niin kuin valtiossa tapahtuu vähän erilaisia asioita kuin Euroopassa. Miten vaikuttaako se faneihin? Onko ne paljon kiihkeämpiä vai etäisempiä? Ne on todella kiihkomielisiä ja todella fanaattisia. Että ne odottivat hotellin ulkopuolella, pakkasen puolella hyvä ettei mittari, niin aamu 6 varmaan monet ihmiset seurasivat meitä ravintolaa ja olivat ulkopuolella ravintolaa, odottivat meitä, että me ehditään syödä. Sen jälkeen takaisin hotellille ja porukka ravaa perässä. Ja pari sataa metriä taksien perässä huutavat ja juoksevat kaduilla ja onhan se aika erilaista. Miten se tarjosi naisena, koska naisen asemakin on aika rankasti erilainen. On. Miten sua kohdeltiin se? No, minun kohdeltiin erittäin hienosti. Tosiaan, kyllä sen huomasi, että ne oikeasti ne jollain tavalla pelkäsikin sitä, että minkälainen nainen sinne lavalle astuu, mutta sitten sen huomasi, että ne kyllä todella kunnioittavia. Et ei ollut niin kiihkeitä faneet, mitään accidentteja ei tapahtunut keikoilla. Kyllähän siellä tapahtui. Yhden kerran tuli vähän lavalle asti. Keikka meinas peruuntuu, että yritti. Siinä oli siis ihminen kerkesi tehdä 15 sekunnista aika minulle sellaisen shokkitilan. Kyllä se oli aika ilkeetä. Mutta mitä sille ihmiselle sitten tapahtui Etelä-Amerikassa sen jälkeen? Kerrottiin heti, että joutui putkaan sen jälkeen. Joo. No meininki on jonkin verran siellä rankempaa. Oho, kuulemma Nightwishista ei alun perin pitänyt tulla niinkään bändiä, vaan se oli projekti. Ja nyt on kiertueet paketissa ja levypaketissa ja Nightwish on nyt niinku bändi. Mitä tästä jatketaan? Miettiäks te soloprojektia eteenpäin, mitä teillä molemmilla on vai? Siis meillä on ollut aina tällainen vähän niinku mentaliteetti, että ei ajatella liian kauas tulevaisuutta. Että ihan muutama kuukausi, puoli vuotta maksimissaan kerrallaan eteenpäin. Katsotaan, niin kuin, miten pitkään huvittaa tehdä tätä hommaa. Ja niin. Et näin pitkälle on päästy, niin sitä on niin, samalla mentaliteetillä jatketaan, ettei sitä niin kuin auta. Et kaikilla meillä on kuitenkin bändissä on 5 ihmistä ja jokaisella on omat suunnitelmat ja elämä. Ja, no. Mutta aika hyvin bändillä mennyt, että niinku, mä suosittelen, että kannattaa vissiin jatkaa. Joo, ei tässä mitään. Eihän niinku tässä nyt lopettamista olla keskustelemissa, eikä mietitä, että ei todella. Mahtavaa. Kiitos haastattelusta, nyt mennään Tsiin kanssa, teidän uusi video, Kingslayer. Okei. Okay.